Oppitunti 1. Kiertoajelujen suosikit. Pidän sen mielessä. Mitkä olivat suosikkinähtävyyksisi? Nautin todella vierailusta historiallisissa maamerkeissä, ne olivat kiehtovia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Historialliset kohteet kertovat usein niin runsaita tarinoita. Kyllä, ja rakastin paikallisen kulttuurin tutkimista noiden paikkojen kautta. Arvostan sitä, kuinka nähtävyyksien katselu voi laajentaa näkökulmaamme. Täysin. Jokaisella paikalla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja historiansa. Tehdään lista paikoista, joita kannattaa vierailla seuraavaa matkaamme varten. Hieno idea. Olen innoissani voidessani löytää yhdessä uusia paikkoja. En malta odottaa, että pääsen saamaan lisää unohtumattomia muistoja seikkailuistamme. Oppitunti 2. Laatikon koot. Niitä on eri kokoisia, suurimpaan laatikkoomme mahtuu myös kannettava tietokone. Se on vaikuttavaa. Se on todella hyödyllinen elektroniikan turvalliseen kuljettamiseen. Täysin. Eri koot mahdollistavat monipuolisuuden pakkaamisessa. Kyllä, se helpottaa tavaroiden järjestämistä matkoja tai varastointia varten. Rakastan kuinka käytännöllisiä nämä laatikot voivat olla sekä henkilökohtaiseen että yrityskäyttöön. Ehdottomasti. Ne ovat välttämättömiä, jotta kaikki pysyy turvallisena ja siistinä. Tutkitaan lisää vaihtoehtoja nähdäksesi, mitä muuta on saatavilla. Hyvä idea. Olen varma, että löydämme laatikoita, jotka sopivat kaikkiin tarpeisiimme. Odotan innolla täydellisten ratkaisujen löytämistä varastoihimme. Oppitunti 3. Hääilo. Häiden aikana, kun urkuri soittaa iloista musiikkia, osa kirkon ihmisistä itki, mutta ei siksi, että he olisivat surullisia. Se on koskettavaa. Häät voivat herättää niin voimakkaita tunteita. Täysin. Se on kaunis hetki täynnä iloa ja rakkautta. Kyllä, onnen kyyneleet ovat hyvin yleisiä tällaisten juhlien aikana. Rakastan kuinka häät tuovat ihmiset yhteen juhlimaan rakkautta. Minä myös. Se on muistutus ihmissuhteiden tärkeydestä. Muista vaalia niitä hetkiä, kun osallistumme häihin. Kyllä, tunteiden vangitseminen valokuviin on loistava tapa muistaa. En malta odottaa, että pääsen juhlimaan rakkautta ja onnea seuraavissa häissä. Oppitunti 4. Fordin haaste. Tämän tarinan takana on Fordin painostus valmistaa pieni auto kilpailemaan tuontiajoneuvojen kanssa. Se on mielenkiintoista. Autoteollisuus on aina kohdannut kovaa kilpailua. Kyllä, Pinto oli merkittävä vastaus näihin markkinoiden vaatimuksiin. On kiehtovaa, kuinka yritykset sopeutuvat muuttuviin kuluttajien mieltymyksiin. Täysin. Innovaatiot ovat avainasemassa pysyäkseen merkityksellisinä näin dynaamisilla markkinoilla. Ihmettelen, kuinka yleisö otti Pinton tuolloin vastaan. Olisi mielenkiintoista tutkia sekä sen onnistumisia että haasteita. Kyllä, sen vaikutuksen ymmärtäminen voisi antaa arvokkaita opetuksia tämän päivän markkinoille. Sukellaan syvemmälle tähän aiheeseen, se on tärkeä osa autoteollisuuden historiaa. Oppitunti 5. Koon mukainen. Se kuulostaa täydelliseltä. Entä koko? Ovatko ne oikean kokoisia? Kyllä, olen kuullut, että ne sopivat juuri oikeaan,
mikä sopii erinomaisesti verkko-ostoksia varten. Se on helpotus. On aina hankalaa ostaa vaatteita kokeilematta niitä ensin. Täysin. Oikean istuvuuden saaminen voi vaikuttaa siihen, kuinka mukavasti tunnet olosi. Arvostan aina brändejä, jotka tarjoavat tarkat kokotiedot. Minä myös. Se säästää paljon aikaa ja palautusten vaivaa. Katsotaanpa heidän kokotaulukkonsa ennen kuin teemme mitään päätöksiä. Hieno idea. Se auttaa meitä varmistamaan, että valitsemme parhaat vaihtoehdot. Odotan innolla, millaisia tyylejä löydämme kokoistamme. Oppitunti 6. Lentorajoitukset. On tärkeää muistaa, mitkä esineet ovat kiellettyjä lennoilla. Kyllä, terävät esineet, ampuma-aseet ja räjähteet eivät ehdottomasti ole sallittuja. Minusta on erittäin tärkeää pysyä ajan tasalla näistä säännöistä ennen matkaa. Täysin. Se auttaa varmistamaan, että kaikki pysyvät turvassa lennon aikana. Arvostan sitä, kuinka perusteelliset turvatarkastukset auttavat ylläpitämään turvallisuusstandardeja. Kyllä, ja sääntöjen tunteminen voi tehdä lennolle pääsystä sujuvamman. Tarkastetaan matkatavaramme ennen kuin lähdemme lentokentälle. Hyvä suunnitelma. Se säästää meidät viime hetken yllätyksiltä. Odotan innolla matkaamme ja varmistan, että noudatamme kaikkia ohjeita. Oppitunti 7. Kulujen seuranta. Kaikilla kuluilla nyt ymmärrän budjetoinnin tärkeyden. Täsmälleen. Oletko seurannut menojasi matkan aikana? Kyllä, yritin merkitä muistiin kaikki kulut nähdäkseni, mihin rahamme menivät. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa tunnistamaan alueita, joilla voimme säästää. Täysin. Huomasin, että käytimme melko paljon ulkona syömiseen. Sama täällä. Kotona ruoanlaitto voi säästää paljon pitkällä aikavälillä. Varmistan, että seuraan budjettiamme ensi kerralla tarkemmin. Hieno idea. Ennakkosuunnittelu voi tehdä matkoistamme nautinnollisempia. Odotan innolla, että pääsen tulevaisuudessa matkustamaan älykkäämmin. Oppitunti 8. Työtaistelut. Ammattiyhdistysaktivistien yli vuosisadan taistelun aikana harjoittama painostus on muokannut työntekijöiden oikeuksia nykyään. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka pitkälle olemme edenneet työntekijöiden oikeuksien suhteen. Tämän lainsäädännön laajuus kuvastaa jatkuvaa taistelua oikeudenmukaisen kohtelun puolesta. Täysin. Se osoittaa työehtosopimusneuvottelujen ja solidaarisuuden voiman. Uskon, että tämän historian ymmärtäminen on välttämätöntä nykyisten oikeuksiemme arvostamiseksi. Olen samaa mieltä. On tärkeää tunnustaa ne, jotka taistelivat näiden vapauksien puolesta. Tutkitaanpa lisää, kuinka nämä liikkeet ovat vaikuttaneet nykyaikaisiin työlakeihin. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Voimme oppia niin paljon menneisyydestä. Olen innoissani, kun pääsen syventymään tähän merkittävään aiheeseen. Oppitunti 9. Silitysvälineiden turvallisuus. Vain muistutus varovaisuudesta silityslaitteita käytettäessä. Kyllä, turvallisuus on avainasemassa käytettäessä kaikkea, mikä tuottaa lämpöä. Tarkistan aina ensin johdon ja lämpötila-asetukset. Se on fiksu käytäntö. Se auttaa estämään onnettomuuksia.
Mielestäni sopivien vaatteiden käyttäminen on myös tärkeää silityksen aikana. Täysin. Löysät vaatteet voivat olla vaaraksi kuumien pintojen lähellä. Muistetaan aina pitää alue vapaana silittäessämme. Hyvä pointti. On tärkeää välttää häiriötekijöitä prosessin aikana. Yhdessä voimme luoda turvallisen ja tehokkaan silitysrutiinin. Oppitunti 10. Paikallisten tapojen tutkiminen. Turvallisuus on meille molemmille tärkeää, varsinkin matkoilla. Olen täysin samaa mieltä. Meidän pitäisi tutkia paikallisia tapoja ennen kuin lähdemme. Kulttuurinormien ymmärtäminen voi auttaa meitä välttämään väärinkäsityksiä. Kyllä, on kunnioitettavaa tietää, miten käyttäytyä eri ympäristöissä. Uskon, että se parantaa myös matkakokemustamme yhdistämällä meidät paikallisiin. Täysin. Paikallisten perinteiden omaksuminen voi olla todella rikastuttavaa. Tehdään luettelo asioista oppiaksesi paikoista, joissa vierailemme. Hieno idea. Se tekee seikkailustamme merkityksellisemmän. Olen innoissani voidessani tutustua uusiin kulttuureihin yhdessä. Oppitunti 11. Trendien seuraaminen. Kyllä, olen pitänyt niitä silmällä. Mikä kiinnitti huomiosi? Huomasin heidän äskettäin lanseeratut uudet tuotteet, ne näyttävät lupaavilta. Se on mielenkiintoista. On aina jännittävää nähdä innovaatiot toiminnassa. Täysin. Pidän siitä, kuinka yritykset mukautuvat muuttuviin markkinoiden vaatimuksiin. Kyllä, se osoittaa heidän sitoutumisensa pysyä relevanttina ja kilpailukykyisenä. Keskustellaan siitä, kuinka nämä trendit voivat vaikuttaa suunnitelmiimme eteenpäin. Hieno idea. Pysyminen ajan tasalla auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Odotan innolla, että pääsen yhdessä sukeltamaan syvemmälle tähän aiheeseen. Kyllä, siitä tulee valaisevaa. Oppitunti 12. Aarteiden löytäminen. Isoäitini sai veitsen ja avasi salvan. Tavaratila oli täynnä kaikenlaisia aarteita. Se kuulostaa kiehtovalta. Piilotettujen esineiden löytäminen voi olla niin jännittävää. Täysin. Se on kuin avaisi aikakapselin, joka on täynnä muistoja. Voin vain kuvitella tarinoita noiden aarteiden takana. Kyllä, jokaisella esineellä on todennäköisesti erityinen merkitys tai historia. Rakastan, kuinka sellaiset löydöt voivat yhdistää meidät menneisyyteemme. Tutkitaan, millaisia aarteita voisimme löytää omasta perheestämme. Se kuulostaa hauskalta idealta. Se voi johtaa kiehtoviin tarinoihin. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä paljastaa. Oppitunti 13. Kestävä rakkaus. He auttavat muita ihmisiä ja he auttavat toisiaan. He ovat olleet naimisissa yli 50 vuotta. Se on uskomatonta. Tällainen pitkäaikainen kumppanuus on todella inspiroivaa. Kyllä, ja se osoittaa, kuinka rakkaus voi kukoistaa keskinäisen tuen avulla. Täysin. On hienoa nähdä heidän sitoutumisensa toisiinsa. Ihailen, kuinka he selviävät elämän haasteista yhdessä. Kyllä, heidän tiimityönsä on hyvä esimerkki muille. Toivon sellaista kestävää rakkautta elämääni. Minä myös. Se on osoitus kumppanuuden voimasta.
Juhlitaan heidän rakkauttaan ja opitaan heidän kokemuksistaan. Oppitunti 14. Amerikan siirtokuntien tyytymättömyys. Pohjois-Amerikan siirtokunnat alkoivat olla tyytymättömiä hallitukseensa. Kyllä, he olivat turhautuneita, koska he eivät olleet edustettuina Englannin parlamentissa. Täsmälleen. Tämä edustuksen puute ruokki heidän halua itsenäisyyteen. On mielenkiintoista, kuinka nämä tunteet johtivat merkittäviin historiallisiin tapahtumiin. Kyllä, se herätti liikkeitä, jotka lopulta muuttivat historian kulun. Uskon, että tämän kontekstin ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää nykyaikaisen hallinnon ymmärtämiseksi. Täysin. Tutustutaanpa tarkemmin tuona aikana tapahtuneisiin tapahtumiin. Hieno idea. On kiehtovaa nähdä, kuinka historia muokkaa nykyisyyttämme. Odotan innolla yhteistä oppimista. Oppitunti 15. Hygieniatuotteiden ostaminen. Hei, aiotko ostaa kylpytuotteita tänään? Kyllä, minun on täydennettävä kylpyhuoneen tarvikkeita. Olen käynyt vähissä muutamasta asiasta. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Kaiken tarvitsemasi saaminen helpottaa elämää. Täysin. En voi sietää, että tärkeät tuotteet, kuten hammastahna tai samppoo, loppuvat. Minusta tuntuu samalta. On aina parasta varautua, varsinkin odottamattomiin matkoihin. Kyllä, ja haluan kokeilla uusia tuotteita samalla kun olen siinä. Se on hieno lähestymistapa. Uusien merkkien tutkiminen voi olla hauskaa. Ehdottomasti. Mennään kauppaan, olen varma, että löydämme hyviä tarjouksia. Odotan sitä innolla. Kylpytuotteiden ostaminen voi olla yllättävän nautinnollista. Oppitunti 16. Lomamajoitukset. Kun vanhempani lähtevät lomalle, he yleensä yöpyvät motellissa tai hotellissa, mikä sopii heidän matkoilleen. Se on yleinen valinta. Motellissa tai hotellissa yöpyminen voi tarjota heille mukavuutta ja saavutettavuutta matkansa aikana. Täsmälleen. Sen avulla he voivat keskittyä nauttimaan lomastaan ilman ruoanlaittoa tai siivoamista jälkikäteen. Kyllä, ja palvelut, kuten huonepalvelu ja uima-altaat, voivat parantaa heidän yleistä kokemustaan ja rentoutumistaan. Uskon, että heidän on tärkeää tuntea olonsa mukavaksi, ja heillä on paikka rentoutua pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Täysin. Oikean majoituksen löytäminen voi vaikuttaa ikimuistoisten lomaelämysten luomiseen. Mielestäni meidän pitäisi harkita samanlaisia järjestelyjä tulevaa matkaamme varten, se antaisi meille mahdollisuuden maksimoida nautintomme. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Tutkitaan joitain vaihtoehtoja, jotka sopivat budjettiimme ja mieltymyksiimme. Kyllä, ja pidetään silmällä paikkoja, jotka tarjoavat myös ainutlaatuisia kokemuksia, se tekee matkastamme vieläkin jännittävämmän. Oppitunti 17. Viestintävalinnat. Olen käyttänyt puhelintani kommunikoidakseni heidän kanssaan ollessani poissa, se on niin älykäs liike tänä digitaaliaikana. Kyllä, yhteydenpito on nyt niin helppoa mobiilitekniikan ansiosta. Se auttaa ylläpitämään suhteita etäisyydestä huolimatta. Täsmälleen. Olen kokenut sen erittäin hyödylliseksi suunnitelmien koordinoinnissa ja sen varmistamisessa, että kaikki ovat samalla sivulla. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka nopeasti voimme vaihtaa viestejä, valokuvia ja jopa videopuheluita tunteaksemme olosi läheisemmiksi.
Uskon, että se auttaa lievittämään osaa yksinäisyydestä, joka voi tulla poissa kotoa. Kyllä, ja se mahdollistaa spontaaneja keskusteluja, jotka voivat piristää päivääsi riippumatta siitä, missä olet. En voisi olla enempää samaa mieltä. Auttoiko se sinua tuntemaan enemmän yhteyttä, kun matkustit äskettäin? Ehdottomasti. Rakastin sitä, että sain jakaa kokemuksiani reaaliajassa, ja se sai ystäväni tuntemaan olevansa osa matkaa. Se on upeaa. Varmista, että käytämme puhelimia viisaasti pysyäksemme yhteydessä myös omien seikkailujemme aikana. Oppitunti 18. Poliittinen tietoisuus. Mitä tulee ehdokkaisiin ja heidän politiikkaansa, se on viisas tapa pysyä ajan tasalla, etenkin vaalikauden aikana. Olen tehnyt paljon tutkimusta erilaisista ehdokkaista. Niiden alustojen ymmärtäminen on välttämätöntä tietoon perustuvien päätösten tekemiseksi. Täsmälleen. On tärkeää tietää paitsi heidän lupauksensa, myös se, kuinka nämä käytännöt voivat vaikuttaa yhteisöömme ja tulevaisuuteen. Kyllä, ja heidän politiikastaan käytävä keskustelu voi auttaa meitä ymmärtämään paremmin valintojemme seurauksia. Uskon, että valistunut äänestäjä antaa meille valtuudet ajaa asioita, jotka ovat meille tärkeimpiä. Täysin. Meidän vastuullamme on osallistua demokraattiseen prosessiin ja pitää johtajamme vastuullisina. Olen iloinen, että käymme tämän keskustelun. On elintärkeää kannustaa muita liittymään ja olemaan aktiivisia kansalaisvelvollisuuksiensa suhteen. Kyllä. Jatkakaamme tietojen ja resurssien jakamista, jotka voivat auttaa myös ystäviämme ja perhettämme pysymään ajan tasalla. Yhdessä voimme edistää yhteisöä, joka arvostaa koulutusta ja tietoisuutta poliittisesta sitoutumisesta. Oppitunti 19. Kulttuurien monimuotoisuus. On kiehtovaa ajatella, kuinka jotkut ranskalaiset, kanadalaiset ja akadialaiset ovat muokanneet tämän saaren kulttuuria vuosien varrella. Heidän ainutlaatuiset perinteensä ja historiansa lisäävät niin paljon rikkautta paikalliseen yhteisöön, mitä meidän pitäisi juhlia. Täysin. On mielenkiintoista, kuinka he ovat onnistuneet säilyttämään oman identiteettinsä integroituessaan laajempaan kulttuurikudokseen. Kyllä, ja tapa, jolla he yhdistävät kielensä ja taponsa arkeen, luo elävän ilmapiirin, joka on erilainen kuin missään muualla. Ihmettelen usein, kuinka paljon saaren sosiaalinen dynamiikka on muuttunut tämän kulttuurisen vuorovaikutuksen vuoksi vuosien varrella. Sen on oltava heille melkoinen matka, joka tasapainottaa perintöään ja mukautuu modernin yhteiskunnan mukanaan tuomiin muutoksiin. Täsmälleen. Ja on ratkaisevan tärkeää, että kaikki arvostavat ja kunnioittavat näitä eroja, koska ne edistävät osallistavampaa yhteisöä. Olen täysin samaa mieltä. Moninaisuuden ymmärtäminen ja hyväksyminen voi edistää kaikkien asianosaisten yhteenkuuluvuuden tunnetta. Se on kaunis muistutus siitä, että kulttuurivaihto rikastuttaa meitä kaikkia, ja meidän tulee olla ylpeitä yhteisestä historiastamme. Oppitunti 20. Kielen evoluutio. Oletko koskaan ajatellut, miten englannin kieli kehittyy, varsinkin kun siihen alettiin sisällyttää tieteen ja tekniikan termejä? On varsin kiehtovaa nähdä, kuinka uusia sanoja ja lauseita tuli kieleen muutama 100 vuotta sitten, mikä kuvastaa yhteiskunnan muuttuvia prioriteetteja. Ehdottomasti, ja on kiehtovaa, kuinka nämä termit usein kuvaavat maailmaa muovaavien uusien löytöjen ja innovaatioiden olemuksen. Kyllä, ja tapa, jolla kieli mukautuu sisällyttämään nämä käsitteet, osoittaa, kuinka dynaamista ja reagoivaa viestintä voi olla. Se on melkein kuin elävä organismi, joka kasvaa ja muuttuu jatkuvasti jokaisen uuden sukupolven ja teknologisen kehityksen myötä.
Varmasti. Ja on hämmästyttävää ajatella, kuinka nämä muutokset eivät vaikuta vain sanavarastoon, vaan myös tapaamme ajatella ja ilmaista itseämme. Täsmälleen. Tämä kielen kehitys todella korostaa kulttuurin, tieteen ja viestinnän keskinäistä yhteyttä ajan myötä. Rakastan tätä näkökulmaa, se muistuttaa meitä siitä, että kieli ei ole vain kommunikaatioväline, vaan myös kollektiivisen matkamme heijastus. Se on kiehtova aihe, ja mielestäni on tärkeää, että oppijat arvostavat historiaa joka päivä käyttämiensä sanojen takana. Oppitunti 20. Mukavuushoidon aikana. On rohkaisevaa tietää, että kun menen toimenpiteeseen, äitini on tukenani koko kokemuksen ajan. On hienoa kuulla, että joku tuttu vierelläsi voi todella vaikuttaa merkittävästi siihen, miltä sinusta tuntuu sellaisina hetkinä. Ehdottomasti. Olen kuullut, että sairaanhoitajat ovat todella tarkkaavaisia, ja he tekevät parhaansa tarjotakseen lohdullisen ilmapiirin ollessani siellä. Kyllä, ja se, että tiedät, että he tarjoavat sinulle juoman ja auttavat sinua viihtymään, voi helpottaa ahdistustasi. Olen todella kiitollinen heidän tarjoamastaan hoidosta. On erittäin tärkeää, että epävarmana aikana on mukana myötätuntoisia ammattilaisia. Se todella on, ja mielestäni on hienoa, että sinulla on tukijärjestelmä, joka voi tehdä koko prosessista vähemmän pelottavan tuntuisen. Täsmälleen. Pelkkä tieto, etten ole yksin, auttaa minua lähestymään tätä positiivisemmin. Se on henki. Keskittyminen saamaasi hoitoon ja tukeen voi todella muuttaa näkökulmaasi tällaisten kokemusten aikana. Ja se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on vahva tukiverkosto, varsinkin kun kohtaat elämän haasteita. Oppitunti 22. Meriperintö. Tiesitkö, että kalastajat ovat työskennelleet Peggiascovessa lähes 200 vuoden ajan ja edistäneet sen rikasta meriperintöä? Se on uskomatonta. Tämän paikan historia on niin kietoutunut valtamereen ja niiden elämään, jotka luottavat siihen toimeentulonsa. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella, kuinka heidän perinteensä ja käytäntönsä ovat siirtyneet sukupolvelta toiselle. Täysin. Näiden kalastajien tarinat ovat kuin menneisyyden kaikuja, jotka muistuttavat yksinkertaisempaa luontoon liittyvää aikaa. Ja henkeä salpaavat maisemat Peggiascoven ympärillä lisäävät viehätystä, joten se on pakollinen vierailu niille, jotka arvostavat rannikon kauneutta. Ehdottomasti. Se on paikka, jossa karu maisema kohtaa Atlantin myrskyisät vedet ja luo ainutlaatuisen tunnelman. Lisäksi tapa, jolla yhteisö on kehittynyt pitäen kiinni kalastusjuuristaan, on osoitus kestävyydestä ja sopeutumiskyvystä. Olen täysin samaa mieltä. On innostavaa nähdä, kuinka ihmiset täällä kunnioittavat perintöään ja ottavat vastaan nykyaikaiset haasteet. Se vanhan ja uuden sekoitus todella rikastuttaa alueen kulttuurista kuvakudosta ja houkuttelee vierailijoita ja paikallisia. Oppitunti 23. Italian herkut. Tiedätkö, minulla on pehmeä paikka italialaiselle keittiölle. Makuissa on vain jotain, mikä todella kiehtoo makuhermojani. Ymmärrän täysin. Pasta ja pizza ovat ehdottomasti myös heikkouksiani. Jokainen ruokalaji näyttää kertovan tarinan perinteestä ja intohimosta. Täsmälleen. Olipa kyseessä kermainen Alfredo tai klassinen margheritapizza, jokaisessa puremassa on vastustamaton viehätys. Ja älkäämme unohtako tuoreita ainesosia, kuten basilikaa ja tomaatteja, jotka todella tekevät ruuista jotain erikoista. Kyllä, laadukkaiden ainesosien korostaminen tekee italialaisesta ruoasta niin erikoista ja lohdullista, melkein kuin lämmin halaus sisältäpäin.
En voisi olla enempää samaa mieltä. Lisäksi valikoima on loputon, voit tutustua eri alueisiin ja niiden ainutlaatuisiin tulkintoihin perinteisistä resepteistä. Täysin. On kiehtovaa, kuinka jokainen Italian alue lisää oman käänteensä, mikä antaa meille lukemattomia vaihtoehtoja hemmotella itseään. Ja kokemus aterian jakamisesta etenkin italialaisessa ympäristössä luo yhteisöllisyyden tunteen, jota on vaikea jäljitellä missään muualla. Se on totta. Yhdessä syöminen naurun ja hyvän keskustelun ympäröimänä saa ruoan maistumaan entistä paremmalta. Oppitunti 24. Huomio yksityiskohtiin. Joten huomasin, että lattiassa on pieni ongelma, se näyttää olevan joissain paikoissa epätasaista. Ai, todella. Tämä on ehdottomasti asia, johon meidän pitäisi puuttua. Kirjoitan sen heti muistiin, jotta voimme varmistaa, että se korjataan. Kyllä, mielestäni on tärkeää pitää kaikki hyvässä kunnossa, varsinkin jos haluamme luoda turvallisen ja mukavan ympäristön. Täysin. Otan varmasti yhteyttä huoltotiimiin ja ilmoitan, että tarvitsemme alueelle uuden lattiaratkaisun. Se kuulostaa hienolta. Arvostan huolellisuuttasi näiden yksityiskohtien hoitamisessa. Se todellakin vaikuttaa siihen, miten nautimme tilasta. Kiitos. Uskon, että näiden näkökohtien huomioiminen tarjoaa miellyttävän kokemuksen kaikille asianosaisille. Täsmälleen. Hyvin hoidettu ympäristö heijastaa arvojamme ja sitoutumistamme laatuun ja tekee vierailijoihin pysyvän vaikutuksen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kyse on kutsuvan ilmapiirin luomisesta, joka rohkaisee ihmisiä tuntemaan olonsa kotoisaksi. Ja olen varma, että kun lattia on käsitelty, se parantaa tilan yleistä houkuttelevuutta merkittävästi. Oppitunti 25. Uusien harrastusten tutkiminen. Olen miettinyt, kuinka minulla ei ole tällä hetkellä harrastuksia, ja minusta tuntuu, että tarvitsen jotain luovuuden kiihdyttämiseen. Se on täysin ymmärrettävää. Harrastuksen löytäminen voi olla loistava tapa ilmaista itseäsi ja rentoutua päivittäisestä stressistä. Täsmälleen. Mitä suosittelet kokeilemaan? Olen avoin ideoille, mutta en vain tiedä mistä aloittaa. Mitä jos kokeilisit maalausta? Se voi olla uskomattoman terapeuttista, eikä sinun tarvitse olla ammattilainen nauttiaksesi prosessista. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Olen aina ihaillut taidetta, mutta en koskaan uskaltanut luoda omaa. Kyse on hauskanpidosta sen kanssa. Voit kokeilla värejä ja tekniikoita ilman painostusta olla täydellinen. Tuossa on järkeä. Luulen, että nauttisin vapaudesta ilmaista itseäni kankaalla olevien värien kautta. Lisäksi voit harkita soittimen soittamista. Musiikki on toinen loistava kanava luovuudelle ja tunteille. Se on hieno idea. Olen aina halunnut oppia kitaransoittoa, se voisi olla loistava tapa yhdistää luovuus sosiaaliseen näkökulmaan. Oppitunti 26. Nuorten jalkapallon osallistuminen. Jonakin päivänä toivon näkeväni ajan, jolloin jalkapalloa pelaavien tyttöjen määrä on sama kuin poikien määrä lasten keskuudessa monissa osissa maailmaa. Se olisi upea saavutus. Jalkapallo on niin yleisesti rakastettu urheilulaji, ja se ansaitsee olla osallistava kaikille. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää kannustaa nuoria tyttöjä harrastamaan urheilua, sillä se edistää ryhmätyötä ja lisää itseluottamusta. Kyllä, ja yhtäläisten mahdollisuuksien tarjoaminen voi auttaa purkamaan stereotypiat ja vahvistamaan seuraavan sukupolven naisurheilijoita. Täsmälleen. Uskon,
että kun tytöt näkevät roolimalleja urheilussa, se inspiroi heitä jatkamaan intohimojaan ilman rajoituksia. Täysin. Monet järjestöt keskittyvät nyt tyttöjen osallistumisen edistämiseen, mikä on merkittävä askel oikeaan suuntaan. Olen innoissani nähdessäni, miten tämä liike kehittyy ja miten se voi johtaa tasapainoisempaan esitykseen urheilussa. Minä myös. On aika juhlia nuorten naisurheilijoiden lahjakkuutta ja omistautumista yhtä paljon kuin heidän miespuolistensa. Tuetaan jatkossakin aloitteita, jotka kannustavat tyttöjä urheilemaan. Yhdessä voimme auttaa vaikuttamaan. Oppitunti 27. Pohdintoja edistymisestä. Kun mietin kulunutta vuosikymmentä, ymmärrän, että maanmieheni ja minä seisomme nyt 10 vuotta yli vuosisadan puolivälin, joka on nähnyt merkittäviä muutoksia. On huomattavaa pohtia, kuinka paljon on kehittynyt tänä aikana, erityisesti tekniikan ja yhteiskunnallisten normien suhteen. Täysin. Näkemämme edistysaskeleet ovat muuttaneet jokapäiväistä elämäämme, minkä vuoksi on välttämätöntä sopeutua ja kasvaa niiden rinnalla. Kyllä, ja on myös mielenkiintoista pohtia, kuinka nämä muutokset ovat vaikuttaneet arvoihimme ja näkemyksiimme yhteiskuntana. Olen täysin samaa mieltä. Olemme joutuneet kohtaamaan erilaisia haasteita ja mahdollisuuksia, jotka ovat muokanneet kollektiivista identiteettiämme. Se on kasvun matka, eikö niin? Jokainen kokemus auttaa ymmärtämään, mitä tarkoittaa olla osa tätä yhteisöä. Ehdottomasti. Ja kun kuljemme eteenpäin, on tärkeää pohtia menneisyyttämme ja ottaa tulevaisuuteen avoimin mielin. En olisi voinut sanoa sitä paremmin itse. Historiamme toimii perustana valoisamman ja osallistavamman huomisen rakentamiselle. Täsmälleen. On innostavaa pohtia edessä olevaa potentiaalia ja sitä, kuinka voimme edistää positiivista muutosta yhteiskunnassamme. Oppitunti 28. Kuntoharjoittelu. Harjoitteletko säännöllisesti kuntosi vuoksi? Olen huomannut, että se todella auttaa minua ylläpitämään energiatasoani ja yleistä hyvinvointiani. Kyllä, teen. Käyn lenkillä joka aamu, ja siitä on tullut olennainen osa päivittäistä rutiiniani, jota odotan todella innolla. Se kuulostaa fantastiselta. Lenkkeily on loistava tapa aloittaa päivä, etenkin raikkaassa ilmassa ja rauhallisessa ympäristössä. Täysin. Se ei vain pidä minua fyysisesti kunnossa, vaan myös puhdistaa mieleni ja luo positiivisen sävyn loppupäivälle. Olen täysin samaa mieltä. Ulkona olemisessa ja kehon liikkumisessa luonnon tahdissa on jotain virkistävää. Kyllä, ja rakastan sitä, kuinka lenkkeily antaa minulle yhteyden ympäristööni, olipa kyseessä sitten hiljainen puisto tai vilkas kaupunginosa. Se kuulostaa upealta tapaa sisällyttää sekä kuntoa että mindfulnessia elämääsi. Täsmälleen. Ja se antaa minulle myös mahdollisuuden löytää uusia reittejä ja tutustua kaupungin eri osiin. Se on hieno näkökulma. Mielestäni minun pitäisi harkita oman aamuhölkkärutiinin aloittamista saadakseni nämä hyödyt. Oppitunti 29. Unelmoi Havaijista. Oletko koskaan ajatellut, kuinka mahtavaa olisi käydä Havaijilla? Rehevät maisemat ja upeat rannat näyttävät paratiisista. Kuulostaa ihanalta. Ajatus rentoutua kauniilla rannalla, jossa palmuja huojuu tuulessa, on niin houkutteleva. Älkäämme unohtako uskomatonta kulttuuria ja siellä olevien ihmisten lämmintä vieraanvaraisuutta, se on todella ainutlaatuinen kokemus. Täysin. Olen kuullut, että perinteiseen luautapahtumaan osallistuminen on pakollista,
jossa voi nauttia herkullisesta ruuasta ja mukaansa tempaavista esityksistä. Kyllä, musiikki ja hulatanssi luovat niin elävän tunnelman, se tuntuu mukaansa tempaavalta matkalta hawaiilaisen kulttuurin ytimeen. Lisäksi tarjolla on monia aktiviteetteja, snorklauksesta kristallinkirkkaissa vesissä henkeä salpaaviin vaelluspolkuihin panoraamanäkymillä. Täsmälleen. Haluaisin tutkia vulkaanisia maisemia ja ehkä jopa kokeilla surffausta niillä kuuluisilla aalloilla. Se kuulostaa seikkailulta. Voisimme myös vierailla historiallisissa kohteissa ja oppia lisää saarten rikkaasta historiasta. Ehdottomasti. Matka Hawaiille ei olisi vain loma, vaan myös mahdollisuus henkilökohtaiseen kasvuun ja tutkimiseen. Oppitunti 30. Teollis- ja tekijänoikeuksia koskevat keskustelut. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää, että käytämme jonkin aikaa keskustellaksemme immateriaalioikeuksista, erityisesti nykyisessä projektissamme. Olen täysin samaa mieltä. Näiden oikeuksien ymmärtäminen auttaa meitä suojaamaan ideoitamme ja innovaatioita eteenpäin. Täsmälleen. Meidän tulee myös perehtyä luottamuksellisuussopimusten tärkeyteen arkaluonteisten tietojen turvaamiseksi tiimissämme. Kyllä, luottamuksellisuus on avainasemassa luovissa projekteissa, sillä se varmistaa, että jokainen tuntee olonsa turvalliseksi jakaessaan ajatuksiaan. Uskon, että käsittelemällä näitä aiheita etukäteen, voimme luoda vahvan perustan, joka perustuu luottamukseen ja kunnioitukseen toistemme panosta kohtaan. Täysin. Se ei ainoastaan suojaa työtämme, vaan myös edistää yhteistyöympäristöä, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu. Selkeät ohjeet auttavat meitä välttämään mahdolliset kiistat tulevaisuudessa, jolloin voimme keskittyä olennaiseen, luovuuteemme. Se on hyvä pointti. Kun jokainen ymmärtää oikeutensa ja velvollisuutensa, se lisää tuottavuuttamme ja motivaatiotamme. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Se osoittaa, että olemme sitoutuneet luomaan positiivisen ja ammattimaisen ilmapiirin.